Terve! Ja tässä videossa esitellään laseria pintapuolisesti. Sitten pieni työmaa tuossa oman auton kanssa ja Mersus takaluukun puhistus. Ja sitten kylestä muutamasta kohtaa niin pieniä ruostekohtia. Kokonaan ei ole kuvattu, että yritän lyhennellä vähän sen ja kaiken olennaisen näyttää. Mukava kun tulit seuraamaan. Tässä on 1000-wattinen pulssilaaseri, jota minä käytän sillä voimakoneella, jota edellisessä videossa esittelin. Toimii siis 230-sellä. Mutta koska maksimitehoillaan vaatii 6 kilowattia ja sitten 20 amperia, niin pitää olla nämä 32 ampeerin pistokkeet. Tietokoneohjattu, vesijäähdytteinen ja myöskin vaatii itse laseroinnissa niin puhdistusilmaa. Ja ilmaletku on täällä takana. Tää liitetään kompuraan ja kompurasta työnnetään sitten ilmaan, eli tuo punaiset letkut on tuossa ilmaletku. Laserpistooli itsessään tämän näköinen. Ja 10 metrin letkua on tässä laitteessa. Täällä on kaapeleita, niin täällä on tämä keltainen on itse laaseri, kuitu. Sitten on tämä niin kuin sanottu ilmaletku ja sitten nämä läpinäkyvät on jäähdytysvesiletkuja, eli jäähdytysvesi kulkee tässä pistoolissa myöskin. Sitten on jotakin sähkö kautta optiikka piuhoja, josta en ihan tarkkaan tiedä. Ja tässä on pieni näyttö, josta pystyy sitten säätämään tuossa laseroinnin aikana niin tarvittaessa niin säteen leveyttä tai tehoja tai säteen pituutta. Ja tämä lelun näköinen häkkyrä tässä, niin ilma tulee sitä kautta ja sillä se pitää suunnata siten, että laseroinnin aikana niin tämän lasersäteen ja sen puhdistettavan pinnan niin väliin puhaltaa tämä ilma, jotenka lika ei nouse noihin linsseihin, jotka on täällä. Pitää linssit puhtaana ja samalla sitten sitä työstettävää näkyvyyskin on sitten parempi. Painaa tämmöisen pari kiloa ja kyllä tätä pystyy ihan hyvin liikuttelemaan. Siinäpä Mersusta takaluukusta niin hyvin tämmöisiä tyypillisiä pieniä ruostekohtia siellä täällä. Autokauppiaan korjaamia varmasti nuo vanhat ja sitten tuolta rekisterikilven valojen luota tyypillisesti kulunut puhki. Ei mitään mahdotonta. Paljon huonompiakin on nähty ja mutta miksei. Kokeillaan miten se mikä näköinen niistä tulee puhdistuksen jälkeen. Alright, sitten kylkipuolelta aika tyypilliset kohdat myöskin. Siinä on takaoven alakulma. Sitten etuoven alaosan etukulma, tommonen ei läpiruostunut, mutta pintaruostunut ja sitten takaoven sisäpuolelta myöskin. Niin aika tyypillinen.
teippaamisen tarkoitus tuossa ehkä pääosin on se, että on helpompi havaita tuo poopettava alue noiden laaserilasien läpi. Itsessään toi teippi ei suojaa kuin ihan joku sekunnin murto-osan, koska se polttaa tuo laaseri sitä aika nopeasti läpi. Tässäpä sitten tuo takaluukku on nyt laseroitu kokonaan ja tässä oli aika paksu maalipinta tässä takaluukussa, veikkaat ehkä joskus ylimaalattu. Kannattaa suurimmat ensin poistaa hiomalla ja sitten sen jälkeen laserilla loput. Ja noin vanhat ruostekohdat, mitkä tuossa näkyy tuommoisina tummina läikkinä, niin ne on kuitenkin ihan sileet. Eli siinä ei ole niinku pakkelointitarvetta. Ne vaan näkyy tuommoisina tummina kohteina. Siinäpä sitten noin tai puhistukset, ja nämä oli siis yhteensä jotain minuutteja kesti. Suurin osa ajasta meni laitteiden valoja ja muiden siirtelyyn. Ja kuvakulmaa on yritetty vähän, että saisi kunnolla kuvattua noin valossa, oikeassa valossa. Ja vaikka toi pinta näyttää tuollaista röpöseltä, niin se on kyllä ihan siloinen. Se laseri itsessään ei kuluta pintaa. Tää sisäpuoli on jonkun verran oli huonommassa kunnossakin, niin se näkyy tommosena. Ruoste on syönyt metalleja tosta. Mut hei, kiitos kun kävit ja yritetään sitten seuraavista projekteista kuvata lisää. Jos tuntuu, niin pistä seurantaa tai älä pistä. Se on moro.